Oikein hyvää päivää kaikille. Täällä on tänään äänessä Retroykä. Tänään tehdään video, jossa mä pelaan WWE 2K19 peliä. Mutta tää peli ei tule olemaan tän videon pääosassa, vaan ainoastaan taustalla silmän herkkuna. Sen sijaan pääosassa tulee olemaan loppuvuoden kiinnostavimmat pelit. Eli siis pelit, joita ei vielä ole julkaistu tai ei ole vielä saatavilla kaupoissa. Itse asiassa tässä mun listalla on nyt muutama peli ja ensimmäinen niistä on ilmeisesti jo julkaistu, mutta kaikki pelit muut tässä on semmoisia, mitä ei ole vielä julkaistu. Eli en tule listaamaan pelejä, jotka on jo kaupassa saatavilla, vaan nimenomaan keskityn niihin tuleviin peleihin. Tästä tulee ensimmäisenä sinä Stokehold Steve Austin. Mä ohjastan sitä. Mulla on täällä myös SmackDown 2000 Arena ja vastustajina on moottoripyöräleivä Undertaker ja Old School Rock. Katsotaan nää sisään tulla tästä. No joo, ei jaksa katsoa. Ylitetään vaan. Noin. Alright. Eli ensimmäisenä pelinä mulla on listassa Luigi's Mansion. Tää on siis 3DS:llä ilmestyvä peli, joka on alun perin GameCubelle julkaistu. Se oli itse asiassa GameCuben julkaisupelejä vuonna Euroopassa 2002. Itse testasin tätä peliä ensimmäisen kerran Game World-messuilla 2001. Ja olin kyllä heti hyvin vakuuttunut siitä, miten hyvä. Se oli ehkä tavallaan jopa siisti juttu silloin, että uuden Nintendo-konsolin julkaisussa ei ollut Mario-peli, vaan Luigi-peli. Tämä Mariolla ja Luigilla leikkiminen Nintendolla on mun mielestä aina ollut aika hyvin tehty se suunnittelua, ja tosiaan tässä pelissä Mario on kadonnut, joten hän ei voi tähdittää GameCuben julkaisupelivalikoimaa, mutta Luigi voi tähdittää sitä etsimällä Mario. Ja kun Mario löytyi, niin sen jälkeen Super Mario Sunshine pystyi sitten ilmestymään kauppoihin. Ja tietenkin tästä meni sitten vielä vähän aikaa eteenpäin. Harmi juttu tässä on vähän se, että se tulee 3DS:lle eikä Switchille. Mä olisin ehkä mieluummin ottanut sen Nintendo Switchille. Mutta sitten taas toisaalta on siistiä, että 3DS:lle on pelattavaa vielä. Itsehän en ole 3DS:ää käynnistänyt ties kuinka pitkään aikaan. Sieltä aloittaa Stone Cold heti vahvasti stumppaamalla Undertakeria kanveisiin. Seuraavana pelinä mulla listalla Red Dead Redemption 2. Red Dead Redemption 1 tuli, se on itse asiassa uskomatonta, mutta siitä on niin kuin yli 8 vuotta, kun Red Dead Redemption tuli. Että ei ainakaan turhaan usein tehdä niin kuin jatko-osia Rockstarilla. Sitten kun vielä mietitään, minkälainen jättimenestys Red Dead Redemption oli ja niin kuin mitään jatkoa ei ole tosiaan tullut vielä, niin se on itse asiassa aika uskomatonta. Tietenkin näiden pelien tekeminen kestää kauan, mutta 8 vuotta on silti. Siinä välillä on tullut muun muassa 2 Grand Theft Auto-peliä. Siis pääsärän Grand Theft Auto-peliä. Red Dead Redemption 2 tulee viikon päästä ja siitä on tulossa sitten heti, toivottavasti heti julkaisupäivänä video. Pyrkimys on ainakin saada heti julkaisupäivänä video siitä eetterin. Mun videoiden tekeminen ei ole kamala aikaa vievää. Muutamia videoita mä olen editoinut, mutta suurimmaksi osaksi mä vaan pistän ton mun Game Capture-masinan päälle ja rupean pelaamaan ja puhumaan. Sen suurempaa vaivaa näissä ei oikeastaan niin kuin ole ollut. Ehkä jossain vaiheessa vielä. Mutta sitä odotellessa. Spyro Reignited Trilogy
Mä nyt sen laitoin tuohon mun listalle, mä en oo ollenkaan varma, tuunko mä sitä oikeesti hankkimaan. Spyro-pelit ei itse asiassa, mä pelasin Crash Bandicoot-pelejä, mut Spyro ei ikinä ollut silleen mun suosikkeja, jos vois näin sanoa. Mut mä luulen, että mä jossain vaiheessa tuun sen kuitenkin tonkin pelin hankkimaan. Se on kuitenkin ihan siisti kokoelma ja tämmösiä vanhojen pelien uudelleen filmatisointia, miksi niitä voisi kutsua. On ihan kiva tukea mun mielestä. Tykkään elää mennessä. Niin kuin varmaan mun nimimerkki ja videotkin aika paljon kertoo. Seuraavaksi Nintendo Switchin Let's Go Pikachu, Let's Go Eevee. Mä tuun ostamaan ton Let's Go Pikachu-version todennäköisemmin. Se on ehkä enemmän mun pojalle. Mutta mä luulen, että me tullaan sitä kahdestaan pelaamaan aika paljon. Ja voi olla, että sitä tavataan joulupukilta sitten. Näytti ihan siistiltä. Tämmönen kevyempi Pokemon-peli. Battlefield V, eli 5. En oo mikään niinku iso Battlefield-pelien fani ollut oikeastaan koskaan. Enemmän oon pelannut Haloa ja Call of Dutyä ja mitäs muuta. Mä oon pelannutkaan netissä. Näitä nyt viime aikoina on Fortnitea pelannut jonkun verran netissä. Mutta ajattelin, että jospa nyt sit Battlefield olisi tänä vuonna se, minkä hankkis. Ja tosiaan toi Battle Royale-meininki kiinnostaa meikäläistä. Ja mä luulen, että se Battlefieldiin saattaisi sopia aika hyvin. Mut mä luulen, että tässäkin mä tuun nyt ensin kyllä odottamaan, että peli on julkaistu, katsomaan vähän pelivideota, ehkä lukemaan pari arvostelua ja pelaajien kommenttia ennen kuin mä sen ostan. Mä luulen, että se on melko varmasti hyvin laadukas peli. Siitä mulla ei ole paljon epäilyksiä, mutta enemminkin mietityttää se, että onko se semmoinen peli, mitä itse jaksaa pelata. Koska tosiaan mikään Battlefield-sarjan peli ei ole oikeastaan niin kuin toistaiseksi vielä onnistunut koukuttamaan meikäläistä. Mutta ehkä tämä Battle Royale-meininki nyt olisi tässä se, mikä sitten rikkoisi sen kaavan. Sitten mulla on tämmönen kuin Just Cause 4. Se tulee joulukuussa. Muistaakseni 4. päivä joulukuuta. Mä oon itse asiassa niinku pelannut jonkun verran kaikkia sarjan osia. Ja jokaista sarjan osaa pelatessa mulla on aina ollut semmonen fiilis, että vitsi tää on siisti, mutta kun tää voisi olla vielä niin paljon siistimpi. Ehkä tää nelonen nyt on sitten se, mikä niinku täyttää sen sarjan potentiaali, sen huikean potentiaali, mikä tällä sarjalla on aina ollut. Just Cause 1 oli tosiaan, se oli teknisesti aika uraurtava peli silloin Xbox 360 aikoina. Tosi iso alue, hyvä grafiikka, hienosti tehty. Autojen ohjattavuus ei ollut mitään niinku huippuluokkaa. Tää voi johtua paljon siitä, että GTA on vaan jo vuosien ajan tehnyt autojen ohjattavuuden niin siististi ja hyvin ja laadukkaasti, että tämmöisessä, mä voin hyvin ymmärtää tämmöisessä laajassa open world toimintapelissä, missä on niin paljon kaikkia osa-alueita, niin siinä on vaikea oikeastaan niin kuin keskittyä paljon mihinkään. Sitten käy helposti tommonen, että joku tommonen, mitä voi ehkä pitää semisti toissijaisena asiana, niin kuin autolla ajettavuus kärsii. Just Causessa on ollut muitakin ongelmia kyllä. Tehtävissä on ollut vähän se, että alkupäässä on 2-3 tosi siistiä, hyvin tehty tehtävää, mutta sitten sen jälkeen on vaan itseään toistavaa puurtamista ja suorittamista. Ja meikäläisellä se on ainakin tappanut sit peliinnon ennen kuin on oikeastaan lopputeksteihin asti päässyt. Ja jos mä oikein muistan, niin ykkösen mä vedin ihan kokonaan läpi. Sen jälkeen ne on jäänyt kesken. Eli en tätä nelostakaan ole ryntäämässä ostamaan heti, vaan kyllä jään niinku odottelemaan, että mitä siitä sanotaan ja mikä meininki sen kanssa on. Mutta koska potentiaali on aina ollut hyvin, niin tää saattaa yllättääkin. Tämmöisissä pelisarjoissa ei ikinä tiedä, milloin ne oikeasti täyttää vaan sen täyden potentiaalin, mikä niillä on koko ajan ollut. Se saattaa tulla yhtäkkiä ja sitten sen jälkeen meillä on Game of the Year ehkä käsissä. Tai sitten se jää taas sinne 7-10 kategoriaan.
ihan kiva, mutta ei jaksa. Nyt Stone Cold hyppää tuota yläkaudella tuota Rockin päälle, koska tuo Rock jumittaa jostain syystä koko ajan tuohon. No, ei mitä se teki, se kautteras mut. Se heittää mut. Ei, nyt se vielä hakkaa mua varmaan päähän just. Aa, no niin, kannatti mennä riehumaan. Undertaker on siellä kuolleena. Se nousi just heti, kun mä sanoin. Mun jää vähän keskittyä, noin. Viimeisenä Super Smash Bros. Ultimate. Ultimate. Mä en tiedä tykkääksi jengi, että lausutaan noin, niin kuin ne kirjoitetaan, vaan lausutaan niin kuin oikein lausutaan. Mä tein itse vähän molempia. Ultimate. Ultimate. Ultimaattinen pelikokemus. Super Smash Bros. Sarja on aina ollut semmoinen meikäläiselle, että mä pelasin Super Smash Bros. Meleetä GameCubella niin kuin aika paljon, mutta en todellakaan niin paljon kuin jotkut muut ehkä. Et se oli enemmän mulle semmoinen partipeli kavereiden kanssa hauska. Mä on ton Super Smash Bros. Brawlin skippasin oikeastaan täysin. Sitä en ole pelannut kuin muutaman kerran jossain kaverin luona. Ja sitten tää Super Smash Bros. 4 Wii U ja 3DS, niin ne kippasin kans täysin. Että on vähän kokeillut, mutta en ole omistanut itse enkä mitään. Jos tämä olisi nyt semmoinen, mikä tulisi sitten niin kuin ihan hankittuakin ja pelattua, ainakin jonkun verran. Eli aika paljon on tämmöisiä, en tiedä, ehkä pelejä nyt mulla listalla. Toisaalta mulla on tänä vuonna vielä pelejä, joita mä en ole ei ole vielä tullut korkattua. Osan omistankin ja osa on vielä jäänyt kauppaankin, mutta aion hankkia. Esimerkiksi uusi God of War, toistaiseksi vielä kokonaan pelaamatta, mä tiedän, että se on synti, mutta pelaan sen kyllä, kunhan tässä on aikaa. Tämä Spider-Man, mikä elokuussa tuli, en ole vielä hankkinut sitäkään. Piti kyllä hankkia se heti, mutta on niin kiireistä kaikkien noiden retropelienkin kanssa. Se onko selätä se Rock, selätä se Undertaker on se kehän alla. Hehehehe, lähelläkään. Pelataan tämä matsi loppuun. Mä yritin tässä keksiä höpöttämistä vielä. Mulla ei muuten Xbox Oneille vissiin yhtäkään peliä tässä. No ei kyllä vissiin Pleikka 4:llekään. No, mä en tiedä, onko toi Spyro Reignited samalla tavalla kuin Crash oli. Hei, mua hakataan siellä, kun mä katson tätä mun listaa samalla. Onko toi Spyro nyt niin kuin PS4? Ei sitä olla. Crashihän oli niinku vuoden verran PS4 yksinoikeus. Ja myös Spyro the Dragon-hahmo on jonkun verran niinku linkittynyt PlayStation 4, mutta ilmeisesti ei kuitenkaan. Hei, älä, et saa hyvä Rock. Me ei ensin hävitä tämän massin. Mutta joo, ilmeisesti niinku noin. Mulla on kyllä PS4 oikeuksia taida täällä olla, että listalla nyt sen ihmeemmin. Se teki Last Ridein, mä löin sitä Pesarille päähän. Mä nostan hänet ilmaan, Stunner, sieltä Stunneri. Ja sitten vielä Rockille Stunneri varmuuden vuoksi, nyt älä counteraa mua. Ei se counteras mut! Pyykkinaru. Ja selätetään Undertaker. Kyllä. Yes. Ja sieltä tuli voitto. Tähän on hyvä päättää video. Pikkusen tää nyt oli ehkä semisti katkeileva tää mun horina ja ajatusten juoksu tässä näin, mutta pointti nyt on se, että loppuvuoden pelit, mitä mä aion hankkia tai ainakin pitää silmällä, on Luigi's Mansion, joka on vissi jo kaupoissa 3DSlle, Red Dead Redemption 2, Xbox One, PS4, Spyro Reignited Trilogy, Let's Go Pikachu, Let's Go Eevee, Nintendo Switch, Battlefield V, PS4, Xbox One, Just Cause 4, PS4, Xbox One ja Super Smash Bros. Ultimate, Nintendo Switch. Nämä on ne pelit 2018, jotka mä joko hankin tai ainakin pidän silmällä. Kommenteihin voi postata omia listoja. Ei mitään, tässä oli tämänpäiväinen video. Seuraava video on tulossa nyt viikonlopun aikana ja kiitos kun katsoitte ja ensi kertaan.